Talk. Onko tää vähän liian kovalla? Moro Raakki, moro Mako, moro Ressa. Prime Minister, I do understand what you're saying. However, we've been at war for so long, the people are exhausted. This is a time to focus on domestic affairs in order to reaffirm the stability of the kingdom. And that's exactly my point, Your Majesty. Since the founding of this great nation, we have experienced prosperity through commerce. In order to restore the strength of our kingdom, we must expand our trade network. I suggest we move the aid budget for Old Town and the villages in favor of tax cuts for the merchants. They seem pretty busy, and they're talking politics, so it's probably best we don't interrupt them right now. Let's see that. Joo, ei ole tehty mitään heille kauniille tyypeille. Luck Metal. Kato, näinkin myy jotain. Hetkinen. No. Vitsi, mulla on äppämät haukassa. Monster drop more money. Okei. Okay. Tää on se Colissiumi. Joo, ei. I do have a tip pit for you. Maybe you noticed already, but when you're fighting monsters, there are times when they get stunned. Some monsters are resistant to getting stunned, but learning how to stun monsters can help you. It wouldn't hurt to keep it in mind. Joo, no mä tämän periaatteessa tiedettiin ihan pelaamalla vaan peliä. Ei tarvitse tietää enää. Kato vaan, sinne piti mennä uudestaan takaisin. Ihan varmasti. Pa-pa-pa. Eikö pitänytkin? Aha. It would be best not to bother them right now. Really? Kuka sä oot? His Majesty will not reveal the nature of his illness, but it seems he coughs less when the corridors are dustless. Die, dust! You don't belong in this world. Have a jar! Täällä on jonkun peti. Onko itse majesteetin? Täällä on toinen peti. Kylläpäs on makuuhuoneita täynnä. Joo, ollaan nähty toi. No en mä tiedä. Peli nyt oikeastaan kerro, mihin me ollaan menossa. Prime Minister Oropus's laissez faire views on the economy often oppose the opinions of His Majesty, but the result is a more moderate compromise, which ultimately proves to be blah blah blah. Jaha.
Niinkö? Kato, kissa. Nyt ollaan kyllä hukassa, joo. Mun piti mennä tapaamaan noita, mutta... Ne puhuu politiikkaa, niin ei sit mentykään puhumaan niiden kanssa. Joten mihin seuraavaksi? Mennäänkö vaan grindaamaan pariksi tunniksi? Vitsi, tää dashi on oikeesti. Tää menee ihan sairaan lujaa. Kato, koe. Onko sille isot silmät? Siellä on se yksi saari. Lisaari. Tässä kaikissa mä oon varmaan keyty, joo. Tää on hyvää kampettavaa. Tää mitään keskusteltavaa. I cook all the dishes that have served here, but the water quality in the city is pretty terrible. I wish I had some really good water that I could use to cook superb dishes. If in your travels you find a new source of water and can gather, say, 10 cups of it, I would be quite pleased. 10 cups should be enough to get an idea of whether or not people really notice any difference. I'll be sure to pay you accordingly if you find some exceptional water. Jaha. Give water. Hey, give water. Come on, give water. Let's take a look. Spring water. This looks promising. It seems quite pure, which would make it ideal for cooking. You certain I can have this? Yes, mine! Down the hatch. Not bad, but also not good. It's just water. Might make a good neutral paste, but it's nothing special. I will take it, though. It's usable. Here's a little something for your work, as a token of appreciation. Yo, need more. Cloudy wateria tässä löytää. Mut hei, mitä ne tehtävät oikein oli? Say in the far room seems to be worried about something. Maybe I'll ask later. Far room. Mä en ääkään mä en ääkään. Joo. Et ollut sinä. Mut siä. Aha, I see you. Got some rare minerals on you. Mind if I take a candor? Charcoal. This is a mineral one may find readily in Shanoa Forest. Sekutai, let me tell you a little about Shanoa and people who live in that forest. No, kun me tiedetään jo kaikki niistä. Mistä mä näen mun aktiivit kestit tällä hetkellä oikein? Siinä on vaan saveit. Kyllä mä jostain ne pitää nähdä. Let me at it! Mut hei, mistä mä näen mun kestit oikein? Totta kai mun jossain pitää olla näppää, mistä mä näen kaikki. Jaa. En tiedä. Ehkä mä en näe kaupungissa niitä. No!
Olisiko se tuolla journalissa? Really? Siis... Okei, guest completed, siinä lukee jo, selvä. Yksi tarvii lumberia, okei. Niin siellä on se yksi hemmetti iso tyyppi, mitä voi ikinä tappaa. Eikä mitään muuta. Vitsi, mä uskallan koskea tähän chattiin. Mä... Esim. Pitäis olla päällä koko chatti. No, olkoon. Se on ihan väärässä kohdassa. Onks mä ollut tälle? Olen. Vai? Tää on ihan anaali tää toinen tyyppi. Vaikka sitä pitää käyttää kyllä siis tiettyä yrkkiä vastaan, mutta se on ihan paska. Ihan paska. Siinä on Cloudin materia. Sitä mä tarvinkin. 10 kappaletta. Äkkiä keräämätön luutti. Sitä vaikka häviää kohta. Joo, käänny vaan. No tää on se ensimmäinen paikka. Joo. Näistä kyllä mitään expaa saa, koska ne on low-leveleitä kaikki. Eihän se springi resettava. Ei, mut kaikki muut resettas. Okei, okay, aika reilu. Oh no! Super Mario erikseen. Kato lukot siidejä. Mitä eiköhän ole bone fragmentteja ja kaikkea muuta ihan tarpeeksi. Ainakin uskoa hyvä. Missed it! Tän on se örkki, mitä mä voisin tappaa vielä moneen kymmeneen leveliin varmaan. En mä tiedä, miksi sään alkuun pistetty edes tommonen trappi. Ikoliifi.
Tos on ihan selvä joku blokki. Mihin se menee? Miten se pääsee? Kato nyt. Oh my fucking god! No sulla on vitality peltti. Vitsi miten piilotettu! Osuutko se niihin joskus vai mitä helvettiä? Täh? Bad attack! Okei. Okay. Onks molemmat niinku bad attackia vai? No, tapetaan sit ihan tällaisella paskasella aseella kaikki. Tiedä mitä noi oli. Ei kuollu kumminkaan. Kato nyt, bad attack. Ai. Tää ei varmaan oo paikka mihin kuuluu mennä vielä. Vähän niinku semmonen kutina. Kyllä, mutta... Oho! Kyllä se ainakin kuolee, joo, mutta mitä nää tyypit? Mä tarvin tähän kolmannen group memberin. Ai. En nyt ihan mennyt sinne, minne yritin. Hei, mut loppu kota heltit kesken tuolta toiselta tyyppiltä. Mitä helvettiä? Ja sä oot just se, jolla se utility-peltti on käytössä. Eiku mikään vitality-peltti. Utility-peltti, just niin. Mihin se meni? Siellä. No se on bad attack, oh shit! I can't! Joo, tainted water, spring water, spring water, cloudy water please! Ei ollu cloudy wateria tällä kertaa. Sieltä tuli saplingeja. Mä nyt vaan katon, enää tuskin nää kerkii minua tappaa, me vaan kerää kaiken kama, mitä täällä on. Mut en mä pysty kerää. Okei, mitä nää on? Voisko tappaa näitä? Ilmeisesti. Ilman hänen maijasta, ettei saa apua. Tänne ei pää. Okei, tänne pääsee. Mä nyt en oo siellä, minne pitää mennä niinku ollenkaan. Oh my god. Eiks tää... Joo. Hi. You're back alive. Noin. Siis pitääkö mun erikseen käyttää? Pitää. Well, that's stupid. Tullahan aggressiivinen. Ei se mitään, se kuolee.
ihan semmonen kutina persessä, että olisi pitänyt olla se kolmas tyyppi, tiettekö? No sehän tuli se yksi mukaan. Se pikkupoika. Sitten se jäi sinne. Hän oli tai niin. Nää kuolee ihan hyvin. Mitä hätää on? Easy. Muuten pudottaa vähän harvinaisempia kolikoita. Kolikkeja. Jännä efekti, kun... niin kun... painaa tätä trigger-näppäintä nytte. Ja sit sieltä koeta testata samaan aikaan niin kun X-stä. Niin... menee ihan sekaisin koko, mitä pitää painaa. On vain kaksi näppäintä ja silti mä oon ihan sekaisin. No ei se ollut päätä. Molemmatkin siinä tehoa näin. Jee, Doki sai levelin. Joku vois kuvitella, että toikin joku meme-nimi, ettei se oo. Se on tän oikea nimi tässä pelissä. Au. Meemu-nimi. Näppäimet on kyllä tässä tosi hankala. Olis pitänyt alusta asti tehdä semmoista, että ne osaa käyttää. Give me a break! No nyt oli kyllä hidas kuin apina. Apinat on hitaita. Kato, niin täältä tulee joku helttiitemi. 10 suurta luuta! Eiköhän niillä tehdään sitten. En muuten tiedä. Oliko täällä joku paikka, mihin pääsee? On. Nyt pitää tutkia. Ui, vitsi, 2 tonnia. Au. No nekin voi stackereitä, jos haluaa. Okei. Okay. En testatoida aluetta vielä. Pidetään huoli, että minä nyt tutkin tämän paikan läpi kotasin, ennen kuin minä menen seuraavaan screeniin. Se on erittäin yssimäistä toi, että kun sä vaihdat screeniä, niin kaikki spavanaa uudelleen. Ollut jokaisessa yssissä ja tulee varmaan aina olemaan, että se on ihan semmonen perusominaisuus. Joo, nää vois täkkeröä nää tyypit kyllä, että ei kannata pelätä noitten russeja liian paljon. Mikä on Shimmer Brew? Raises agility by 10. Okay. Niin kuin sanoin, kaikki noi perusitemit, perus tommoset aksessori-itemit, niin aivan sata varmasti saa pelissä jostain löydettäväksi, ilman että siellä ostaa. Mä oon ihan sata varma siitä. Mitä muuten toi sanoo? Kylosvillake. Jaa. Mikä lie. On jopa Otollin kritti tos äsken. Hui. Oikein tykkään näistä. Vähän liian aggressiivisia pentuja.
Onko todellakin jotain määritystä, että miten ne stunnautuu tai kaatuu? Siis stunnin mittari on erikseen, mutta toi kaatuminen. Just toi. Onkohan se niinku kritti? Ei se kritti mikään. Mikähän toi on? Se on varmaan kuin ominais vaan, että ladatut, mutta sulla on mahdollisuus stunnata. Pieneksi aikaa. Kun nää kaikki tekee sitä. Eikä toikaan ollu mun mielestä sarkittu tossa äsken. No sinne jäi yksi ainoa asia. Ja se on just semmonen asia, minkä mä haluan kerätä tästä poikasta. Mä saa kessä pois. Okei. Okay. Mä tiedän miten työspalvelu sitten uudestaan, mutta ok. Eli jos... Kokki tää pahana olis ylimääräiset exploit, jos saa, että se on ihan ok. Mutta kun täällä on nää vielä. Eikö me nääkin äsken tappaa? Tiettäkö joku esine, joka antaa helttiä ilman, että mun pitää käyttää noita hemmetin pulloja, potleja, niin olisi aika syötänä jees. Yhteessä on ollut. Siis kaikissa joku ehkä vähän salainen esine. Dragon Dig, mikä toi? Joka siis on antanut helttiä. Siitä toisesta. Joko se on passiivinen heltti regeneraatio tai sitten... Tulipa mieleen juurikin äsken, että tässä seiskassa on passiiviregeneraatio. Niin. Pääpä. Tuli vaan just mieleen, että miksi mä noita pottuja oon käyttänyt. Voi perhana. No, okei, okay, mä oon vähän aikaa pelannut, että menkö sen piikkiin, mutta... Voi perhana. En mä et muistanut tommosta. Tuli just mieleen, että hetkinen, tässähän tosiaan jossain kerrottiin tässä matkan aikana, että... Seiskassa on passiivinen regeneraatio ilman mitään esineitäkin. No joo! Ehkä se oli hyvä muistus vaitelle, että kuinka tyhmä voi olla. Mutta aika jännä se kumiloituu niin kun... Se koko menee nopeammin toi passiivi regeneraatio, mitä pidempään saa paikallaan. Joka on ihan hyvä juttu, koska... aikaisemmin yhdessähän sait jonkun itemin ja... Sit se tikkas niinku tyyliin 1, 2, 3, 4 ja sulla on joku 3000 helttiä, niin oh my god! Se menee ikuisuun. Ollaanko me noin standissa? Kai me ollaan. Se menee tappeleet ton koiran kanssa. Hei! Ei saa tapella. Hankin omia ystäviä. Me ollaan sun ystäviä ollenkaan. Sä et saa dogia. Dogi on mun. Se, mulla ei ole mitään kärryä. Mihin mä oon menossa? Ei mitään hajua. Onko tää oikea paikka? Mun piti puhua tosiaan niille... Sille kuninkaalle, vai mikä onkaan se... Tärkeä jäpä siellä linnassa ja... Miten en pysty mennä puhua, koska niillä on joku poliittinen keskustelu käynnissä. Selvä. Puhukaa sitten, mitä puhutte. En puhu. Kama kama jaa! Kako! Toikin on semmonen ominaisuus, mitä mä en niinku yhtään taju käyttää tässä pelissä. Se mittarihan on tuolla mun oikealla puolella. Näette ton mun uuin. Niin... En tiedä näettekö tällä hetkellä, mutta tuon noin pikkuinen keltainen viiva fillaa tuolla mittarissa koko ajan. En tiedä, onko se kovin näkyvä juttu vielä. Ai.
kun tonkin ton passiivihomman tajus, niin tää peli jotenkin niin kun se vaikeustaso laski instanttina alaspäin. Mikä tää on? Miksi? Mä tarvin sen kolmannen hahmon. Vihreä ala. Ei se. Se on vissiin expo-mittari. Siis sen oikealla puolella. Tuo, missä on tuo sininen... No siniset palkit, niin siitä vielä eteenpäin, missä on mun skillit. Ja sit... Siitä alemmas on tommonen keltainen palkki. Neulolaisiksi. Jee, doge! Bone fragments. Toka mulla on rahaa oikein, mä en oo yhtään mitäkään. Hyvä, sieltä tuli noita helppipottuja. Sitten ei saa niitä. Kato! Joku tankkas 17 vahinkoa siihen. No sehän on mittas aika hyvä vahinko. Huh? A landslide? Looks like the road starts here, but it's completely blocked. We won't be able to get past it for a while, I don't think. Jaa, ei edes toki pysty repimään irti sitä. No, ainakin meille tuli, tiedättekö, este. Blokkitie. Loistavaa. Sanotaan meille jotain rajoitusta tähän peliin. Se on vaan siinä, kun mä nyt oon grindannut tässä siis tietämättäni. En oo siis tarkoituksella tosiaankaan, vaikka äsken sanoin, että mennään grindaan. Se on siis ihan vaan vitsi. Nyt on tullut tosiaan ylimääräistä expaa ja pari leveliäkin, niin ettei vaan sattu silleen, että mä nyt overlevelaisin itseäni liian paljon ja sitten tiedätte lopputuloksen varmaan, mitä se on. Seuraava pomo on silleen, aha se kuoli jo. No. Ei osu millään. Tuli siis mieluummin joku äänimerkki siitä, että mulla noi. Mitä ne nyt on? Noi siniset kykypallukat tuolla tai tommoset mittarit, niin että ne täyttyis. Ja muuten raha näkyy tossa alapuolella, ihan vaan huomasin senkin asia, että tää uuvi on itse asiassa aika selkeä, mutta kun mä en osaa lukea sitä yhtään. Meniks tää jonnekin? Tämähän oli... Joo, on. Ai, näin taas, damn. Kato! Vitsi, että se pysyi mun selässä. Mutta mä tarvitsen kolmannen hahmon. Muistatko yhtään, mihin se pikkupoika jäi? Miksi ei tullut meidän ryhmään mukaan? Oliko se jotain äitiongelmia tai mitä siinä tapahtui? Forever grants its eater knowledge of materials foes carry.
What? Jos mun on pitänyt äsken katsoa, että mitä tuo muna tekee, niin nyt alkaa ihmettelee. Joo, kato. Joo, tossa näkyy. Nice! No toi on itse asiassa erittäin hyödyllinen asia, jos mä haluan grindata jotain esineitä. Nice. I like. Mä kun siis kuvittelin, että kaikki nuo itemit on tuota kertakäyttöasioita, mutta ei ollut toi ainakaan. Niin näin toivoin ainakin, että se ei lopu kesken. Mut siin tuli tosiaan tommonen niin kuin ihan ilmoitus, että en usko, että se on ihan kertakäyttö. Kivasti on kyllä massia. Tässä pelissä saa yllättävän paljon rahaa aikaisessa vaiheessa peliä, koska nyt tässä on ollut se homma, että niinku toi, jos kauppa on ollut lähellä, niin niitten yleensä hinnat on ollut tosi korkeita. Ja alussa sä et paljon rahaa saa. Ja kun myöhemmin nää pihot alkaa pudottaa siis kolikkoja, jotka on paljon arvokkaampia. Ei oo vaivut pelastettu vielä. Niin. Ai. Tässä jotenkin nää, tää on kumiloitu niin nopeasti noin isommat rahat. Ihan taas tuli. Mitä Sevelle kuuluu? Mulla on chatti ihan perseestä, kun mä resettasin sen CSS filun siinä ja nyt se on ihan päin pyllyä. Ehkä mulla on joku uusi. Ehkä mulla on uusi CSS filu chattiin. Mä en ikinä kyllästy tähän biisiin. Tää saas luopata samalla tavalla kuin joku Mega Man 2 vali 1 tunnari. Kolme on aika paljon. Örkeistä, jota mä en pysty vahingoittaa kunnolla. No mä tiedän, mihin se yksi meni oikein. Se luovutti saman tien pelin sille. En minä näitä vastaan kyllä alla kappaleen. Millä pörrään pois? Puskien takana, koska... Täh? Siis... Saanko mä SPT just äsken tuhoamalla nurmeja? En mä tiedä, mä varmaan näin unta. No toki kannattaa käyttää noita erikoisiskuja, Damagen puolesta nyt paljon niinku lisää vahinkoa ei tee, mutta ne uppii itseään. Teidän mennyt käyttää. Mikä toi on? Covers 100 SP. Salty points. No, se on 7 pullo toi. Palauttaa suolapisteellä. Tää nyt ihan varmasti ei ole oikea paikka, koska siis eihän peli nyt voi pistää meidän eteen vihu, jota me ei voida käytännössä tappaa ollenkaan. Puuta.
Ja kyllä me voidaan niitä tappaa, mutta siis periaatteessa. Joo, mä saan SP:tä siitä, kun mä hakkaan ruohoa. Well, that's interesting. Se väisti mun. Issu. Never seen you around. Well, whoever you are, this area is off limits. There have been reports of monster attacks in the vicinity, so the Dragon Knights are here to investigate. And you best not to get in our way. Tännekään siis ei... Kaikki spavana sun uudestaan. Joo. No. Ok. No, ei siinä mitään. Ei sille, että mä välittäisin, mutta... Miksi sinä spamoit uudestaan? Ei siinä mitään. Tehkää elämänne juurikin noin. Jotenkin siis mun silmät ei mene tonne vasempaan alakulmaan, vaikka siellä näkyy noin dropit ja kaikki. Niin kuin se tunnin mittari. Se tunnin mittari näkyy kyllä siis vihuen päälläkin kyllä, mutta... Jotenkin... No, on mennyt parempaa kuin paikkaa sille sitten jättäkää. Tos on hyvä just tuolla. Ai suola on elämän eliksiiriä. Jaa, no... Jos näin on, niin... Sittenhän CV saa sitä aika paljon. Elää koko pitkän elämän pelkästään suola-avulla. Mut elämän eliksiirien ei ole mikään tapa kuolla. Ellei siihen pistäisi jotain myrkkyä sekään. Ai niin, no joo, tapetaan nää. Ei tässä mitään väliä. Meillä on mitään hätää. Mä haluun nähdä, mitä tuolla arku. Ai, se on kuin Pandora lipas, okei. Okay. Makes sense. Voi voi voi, siellä on salima ekstraktia, mutta mä en voi kerätä, kun mulla on jo täynnä. Kunnan tasapasta. No niin. Näinhän se on. En mä tota haluttaa, mutta mene vaan pois. Kato, kato mikä kärsä näällä on, kato se, kato. Mikä se näitten kärsästä. Tuolla on muuten vettä. Me haluttaa kyllä vettä itse asiassa. Mitä, eikö kelvannut kärsällä? No siis... Eiks tää oo siis jonku... PSP:n peli? Käsittääkseni? Niin meidän tekstureista vissiin voi odottaa aika paljon. Mihin se menee koko ajan? Siis nää on järjestetty vihu, kun lähtee karkuun. Fight me, dammit! Fight me! Just nää mun... Tiettää rauhaa äsken. No, voi. Hamakamajama! Kyyyy! Ei tehnyt mitään vainkaan. Oh, fuck. Pitäisiköhän mun... No, kerron nyt vähän helttiä takas. Au. Siis se ysit on vähän niinku Dark Soulsseja. Ehkä se on se
osa viehätystä itselleen yhteensä, koska... Siis ne on oikeesti vaikeita pelejä. Mähän tykkään tunnetusti vaikeista peleistä. Tosin... Ei nyt puhuta niistä alkuperäisistä ensimmäistä yhteensä, koska niitten se pelimekaniikka oli ihan persistä. Siis yssit on vaikeita pelejä. Ne on tarkoituksella vaikeita pelejä. Tosi hankalia. Se ei tietysti ota asia, että me yleensä pelaa vaikeammalla. Nyt ei pelata vaikeammalla, toiseksi vaikeammalla, mutta... On pelannut vaikeimmilla tasoilla näitä yssejä. Se ei vissi eroo niin kuin Hardin ja Nightmarein puolesta muuten, mutta... Käsittääkseni kaikissa ysseissä sai se, että sä et pysty käyttää hiili-itemeitä bossitappelussa. Joka tekee siis... Se on ihan tarpeeksi. Tekemään näistä pelistä heille vetin paljon vaikeampia, mitä ne olisi niinku hardilla pelattaessa. En mä tästä Seiskan erivaisuudesta tiedä, mutta ainakin aikaisemmin se sanoi näin, että tosiaan estänyt jotain tiettyjen esineiden käyttöä niinku... bossitappelussa ja... Se on sit lisännyt sitä vaikeustasoa ihan tarpeeksi. Tykkään kyllä ysseistä. Eikö se ole tullut taas joku uusi pyssy tulossa? Vai musta on ihan väärin? Onks tää 7 uusi, mikä on tullut PC? Genji dash toi. Hyvin tekoäly ja väittely sitä. Kasi on uusi, okei. Onks se PC:llä vielä vai ei? Tääkin tuli... Mistä mä tän hankin? Kogista vai? Pelas tiimissä hankin Kogista. Hyvä Amadi. Mistä mä tän hankin oikein? Varetin Steamiin sen! No ei varmaan, mutta siis mitä hemmettiä? Mistä mä tän oikein Steamiin hankin? Mä en edes muista, koska mä viimeksi oikein varettanut pelejä. Siis siitä on niin pitkä aika. En siis yhtään muista, mistä mä tän hankin. Sitten myös tietin, että... Aha, se on semmonen. Että antoiko tää mulle joku, mutta ei tullut mieleen kyllä. Okei, hieno maisema. Tää on joku mesta, mihin ei vielä pääse mitenkään. Lol. Varmaan se kaupungissa piti tehdä jotain. Pitäisikö vaikka puhua sille naiselle taas, että Tia, please. Anna mun haistaa sun pantsuja. No ehkä ei noin, mutta kumminkin. Se on seve juttu mieluummin. Pantsuja. Ei kun pantsuja. Pats.
ei toimi triipanssit täällä. On tullut PC:lle. Okei, no herra. Linkkaapa Seve tai joku ton, jos Steamissä luultavasti on, niin linkkaa Steamin profiili sille. Yksi kasille, jos semmonen löytyy. Mitä muuta platformia te vaan käyttää sykyä kuin pelkkää Steamia. Mennäs tänne. Kaveri lentää melkein seini asti. Oh. Yes, I ran into a doll and doggy on the planes. They insisted on escorting me home, so I got back early today. Oh, hello. Thank you for the day. Come by again, I'll prepare some tea for you next time. Ys 8 Lacrimosa of Dana. No niin. En mä nyt halua puhua sulle, typerä lehmä. Anteeksi, nainen. Tell it us food, fashionable clothes. Such things aren't available in old town. I wish I could give this child what she wants. You know, Maya can't talk. I think she understands what I'm saying to her, though. I wonder if Maya feels frustrated because she can't talk. Sitten tulee joku kauhea plot twisti jossain vaiheessa, että mä osaan oikeesti puhua, mut mä oon vaan jatkuvasti kiusannut teitä koko loppuelämän ajan. Tia? Yeah? What are you talking about? Her name's Tia. That girl knows a lot about herbs and medicine. Even Dr. Dalion acknowledges her skills. Listen, her name is Everett. Joo. Miten vanha mies voi ottaa noin paljon kuumia? Mähän keräsin jotain vettä kai. Oi voi, tää menee sinne baariin kai. Joo. Ja sit niin ilosta täällä tää musiikki. Yeah. Se on jossain täällä vai? Missä lie? Kato nyt se yksi ainoa paikka, mikä en tutkinut, niin se on jossain täällä näin. I want the head priest for the production. Joo, kyllä. Kävin. Mitä tämä käyn läpi vai? Ei täällä ole joku disabled man. Man without a leg. Siellä on pelkkä katti. Voihan katti. Onks tuolla alhaalla mitään? Ei pysty iskemään vaan. Damn. This is the weapon shop. Ranne sieltä. Ai jaa. Se on lisää strengthiä tää kikerokutteri. Onpas tyhmä nimi. Tää antaa lisää defense. Emme mitään tämmösiä halua. Oi! Kato mikä strength bonus tulee tosta. Nyt ostetaan hei. Silver Fang Blade. Yes! Fuck yeah. Siinä on muuten kaikki rahat. All the monies are gone. En mä mitään varastanut. Nyt,
Hyviä. Mun on 4. Monta mun näitä on? Dabadipapadipadua. On hand, 136. Se on vaikka myyn ton verran. Mulla on näitä ihan saatanasta jotain esineitä. Kato nytte. Monster fluid. Niin, mutta joku tonni rahaa tässä pelissä on helvetin vähän. Niin. Jep. That's pointless. Kikerokutteri. Kikerokutteri. No mutta, nyt kysymys meni. Pitää kun takaisin mennä sen villakeen vai onks täällä... Something matter? Onks sulla jotain gemstoneja? Oh my, you found a rare stone. Please show it to me. Why, I've never seen anything like it. How does 2,000 gold sound? Oh my word, thank you so very much. Oh, here you are. If you find any more rare stones, please bring them to me. I'll be waiting. Kun sä oot? Kato, että ne on patonkeja tuolla lieden alla. Joo. Näin se mielikuvitus laukkaa, kun pelaa yssiä. The door is shut tight. Just like my butthole. Butthole. Täällä kas. Kui vitsi! Vois peli voin antaa pienen vihje, mitä mä tässä teen. Eikä vaan sitä, että no niin, on keskustelu käynnissä siellä, että se sinne voi mennä. Wow. Kattokaa noita tekstureita. On muuten varmaan joka ikinessä yksi striimissä on saman asian tosta samasta paikasta. Look at those magnificent textures. Niin sulla on jotain myynnissä. Makes enemies immobile, breaks after one use. Pulls dropped items and money towards you from afar. Tää on tosi hyvä juttu. Mut se maksaa 50 000 dollaria. Monster drops more money. Siis siinä on kans yksi asia, minkä mä haluan, koska mä tarvin varmaan rahaa. Makes it easier to acquire rare items. Nää kaikki semmosia, mitä mä tarvisin. Kaikki on seven syytä. No tännekin mun piti mennä vai? 30 minutes later. Oh. Greetings, adventurers. What brings you to the Dragon Knight Station? Adol asked Sai as if he knew the whereabouts of General Dryson. The General? You're in luck. He returned from his training just a moment. Moments ago. Oh, good. I was worried we were on a wild goose chase here. Not that I'm really looking forward to talking with the guy. He warned us before he warned us before not to get involved in anything that doesn't concern us. So I doubt he'll be very forthcoming. Haha. He certainly can be quite obstinate. But he's not unreasonable. I don't know what business you have with him, but I'm sure he'll listen to whatever you have to say. His office is located on the second floor, right in the middle. He should be there for some time, I surmise. Second floor center office, got it. Thanks. Take care. Tiedätkö, jos noitten nyrkit olisi samanlaisia kuin Final Fantasy 7, niin ne olisi ihan Final Fantasy 7 hahmon näköisiä.
The training for Dragon Knight is extremely tough. Casual adventurer types need not apply. And on days the general comes, the training becomes that much harder. But no matter how hard the training, our duties the next day are still to be kept. Tää ei ollut se huone, mutta katsotaan silti mitä täällä on. Wow, kato tota tekstuuria. Your business with the general? Well, he is in his room, but he just returned from training. Keep it short. Eikö näissä voisi olla jotain? Ihan mitä vaan. Jotain. Siis tiedättekö Final Fantasy-tyyliin? Tässä on vaikka huutomerkki, että yksi pottu löytyi tuolta. Rahaa löytyi roskiksesta. Red hair, what brings you to me? Looking to join up with the Dragon Knights, are you? Oh, hell no. Adel explained that Eldress Fatima told him the general used to be the elder of Sekhmar, and should thus know about the altar there dedicated to one of the dragons. Eldress Fatima? She's correct in assuming that I would know something about the altar. However, I am no longer the elder, which means I am not at liberty to speak of it anymore. Okay. Adol, let's get out of here. This guy's as helpful as a wet noodle. However, I also know that His Majesty has shown considerable respect for the two of you, so I may be willing to make an exception. Just this once. Really? Let's see. Deep in the land of Sekhmar. Sekhmar? Sekhram! At the far end of the desert lay the Flame Shrine. The dragon altar you speak of is located there. Flame Shrine, huh? There is one problem, however. The Flame Shrine is under the jurisdiction of Sekhram's current elder, as it always has been. You will need his permission to enter. No need the Ravaseve. Sekhram's current elder? So, your successor? He succeeded me when I was appointed General of the Dragon Knights, yes. But I'm not so certain he would be willing to speak of such internal matters with us outsiders like yourselves. Wait just a moment, please. Take this with you. He should at least hear you out if it's made clear who you are. This is all I can do for you, however. The rest is up to you. Wow, thanks. I'll thank the general. There's no guarantee here. You should save your thanks. Zerkram is located in the desert to the southwest of Plains. You'll need to go through a small cave to get there. Southwest. It is not only far from the capital, but the way there is littered with numerous monsters. Be sure to make the necessary preparation before attempting the journey. Siinä välissä. Sekhram is located in the district. Okei. Okay. Joo. Eikö siinä välissä ollut niitä semmosia koppakuoriaisia? Niin eikö tätä kai siitä, että mä tarvitsis saada uusi hahmo mukaan? Joo, tää oli paikka, mistä tuli. Man, the training is so hard.